Hölmöpelle, aivokääpiö, kusipää, mulkku ja idiootti. Tarkoitan hyvää, mut tuhoan kaiken mun elämässään. Vittu paska, miksi olet tässä minun hyvässä elämässä? Lesbo, homo, huora ja hetero, missä ovat kaikki nämä? Paskon seinille, koirani paskat nuolepi. Koulun pihalla taapan lapsen. Kadulta löydän mun hatun ihmisen. Paska valuu perseestä ja itken itseni uumeen ikuiselle. Siis anteeksi, heippa teitä on Alpeskarkkiloloja, tai siis Kititievien Kollie, koska anteeksi, me on niin pahoillani tuossa yhdessä kohtauksessa, kun toisella puolella alkoi kuulua jäätelyauto, me on niin pahoillani! Tää on meidän oma keksimä joku paskavideo. Anteeksi jollekin ihan pienelle katsojalle, että tässä hän nyt kiroiltiin. Älä please opettele sanoa noita sanoja, koska ne ei ole todellakaan hyviä sanoja. Koska meille tuli Kollien kanssa tämmönen kiroiluvideo tehty, niin please älä